No niin ja morjesta vaan kaikille ja tänään kootaan teille uutta virtaa tässä videossa avataan Food Champions -palkinnot. Ja tosiaan tuli tää uusi Fantasy Food promo ja ennen kuin me mennään avaamaan, niin mä kerron tässä videossa, että ekaksikin mä sain juuri perjantaina aivan hullun Food Birthday -kortin. Siitä tulee huomenna videota, mikä se on. Mä näytän vielä tässä streamissä, mä näytin sen, mutta tässä mä vielä kerron, mikä se on. Huomenna tulee video, minkä mä sain ja mistä paketista ja näin. Ja sit mä sain myös eilen illalla 2 Food Fantasy -korttia. Niitäkään mä en kerro, vaan mä näytän niitä videon lopussa sitten. Eli jos haluatte katsoa, niin kattokaa videon loppuun asti. Totta kai toivotaan saada lisääkin, mutta ainakin 2 nyt on silleen on saatuna. Ja toinen oikeesti oli aika hullu. Mä pelasin siinä muutaman Food Champions -matsia, se tuhos vastustaja Neymarin tilalla. Eli se oli hyökkääjäkortti, sen mä voin kertoa, mutta aivan hullu. Lähdetään avaamaan näitä. Parhaimpana täällä nyt on se Ronaldo, joo. Ronaldo on Team of the Week, se totta kai ottaisin mielellään, mutta musta tuntuu, että sitä ei tule. Musta tuntuu, koska viimeksi mä otin toi Theo Hernandez ja se otti kaikki nämä meidän player pick onnet pois. Ota vaikka tämä, koska tää on parempi linkki, jos tarvitaan oikein niinku, en mä kyllä usko, että me tarvitaan yhtään mihinkään, mutta joo, ihan sama. Ja täältä tulee vielä, joo, nyt tulee aika huonot nämä 284 ja 82, eli ei mitään erikoista. 84 on sille, että joo, menee ihan okosti, mutta en mikään erikoisempia. Mutta se toivottavasti saatais vaikka Fantasy Food -korttia. Saatais tälle, että sain 3, koska nyt sinun tosiaan lukee 2, koska mä sain eilen 2. Ja sit näkyy klipit sit kohta, mutta ei vielä. Avataan sitten kana 50 000 kolikon paketti. Rankki 5 tosiaan aina sain. Se on niinku melkein pakollinen aina. Että, no tänään oli kyllä vähän silleen, mulla jäi 2 matsia pelaamatta vaan. Ja sieltä tulee Delict 85. Ei mikään erikoisin 50 000 paketti. Ja alla ei löydy vaikka edes informia. Sieltä ne on aika yleensä ne alla olevat informi, mutta tällä, joo, ihan sama. Kyllä ymmärrät pointin. Avataan sitten tää Premium Totipakka. Täältä saadaan 3 informia. Jos se Portugali, niin mua ei kiinnosta. Tässä on, ei hitto, tää oli kyllä, tänä oli kyllä jotenkin tosi huonot nää Team of the Weekit ja Food Champions ja Vardin nää niinku näiden informien osalta, koska tänä on tosi, mä en muista, onko siellä mitään muuta kuin se, mä voisin vaikka Wixillä annaa kaikkea, enää mitään maksaa perhana yhtään mitään, mutta mä en varmaan, onko se vaan se Ronaldo iso rating, vai miksi mä saan oikeesti yhtään mitään. No, päästiin jo tähän loppuun, eli 125 000 kolikon pakettia täältä. Viimeksi ollaan saatu varmaan kuin walkout. En mä muista. Ei mikään erikoinen muistoksen. Olisiko tänään muutoksen päivä? No hei, Ederson 89 ei oo huonoimmasta päästä. Ja jos en mä ihan väärässä ole, silloin kun mä avasin sen toisen Fantasy Footin eilen, niin se oli 88 plus walkoutin alapuolella. Eli tästä voi tulla semmonen. Mutta en oikein usko kuitenkaan. Joo. Näinhän se taitaapi olla. Joo. No hei. Delict sieltä tulee, Kier, Ruben Dias, nää voidaan quickselata vaan. Tää oli kyllä todella nihkeä tää tänään. Mut onneksi mulla on kuitenkin, mä sain eilen 2 Fantasy Footia, niin saatakin hyvän nimen tälle videolle. Koska ne on kai sit niinku niille tyypeille, jotka ei oo nähnyt sitä eilistä striimiä. Ja tänä iltana myös tulee striimiä 8 jälkeen. Onkaan täällä mitään muuta, vai mennäänkö suoraan näyttämään teille se. Ne 2 pelaajaa silleen niinku, muistaakseni mulla on niistä klipit. Muistaakseni mulla oli sitten klipit eiliseltä, ja täällä ei oo mitään muuta, mä veikkaan, että tosiaan huomenna tulee siitä siitä Food Birthday-kortista, huomenna tulee video, minkä mä sain sieltä, se oli oikeesti hullu, se maksoi yli 800 tonnia, joten se oli aivan mieletön, se meni suoraan mun tiimiin, saatte nähdä sen sitten tosiaan huomenna. Nää tosiaan mulla jäljellä, mä veikkaan mennä tässä Grindalan striimissä, ja sitten ehkä maanantaille avaan ton, tai jotain tämmöstä, mutta eikä siinä varmaan mitään muuta, kun mä näytän teille sitten seuraavassa klipissä ne molemmat Fantasy Food -kortit, eli nähdään kohta, tai saatte kohta nähdä, mitkä Fantasy Food -kortit mä sain eilen. Että sitten eteenpäin. Eli ensimmäistä täältä tulee, heti tulee 87 Ginteriä, herra jestas, tähän alko heti loistavasti, ellei joku erikoinen juttu tapahdu. Kuuluu hyvin, no hyvä. Hyvä, että kuuluu. Seuraavasta, Me saadaan heti meidän Food Fantasy-kortti. Se on huonoin kaikista mahdollisista, mutta yes! Come on! Jose saa! Siis, ei tää niinku erikoinen oo tosi huono kortti, mutta hei! Kelpaa! Kelpaa! Kelpaa mulle tuon Jose saa
Food Birthday. Tän takia mä säästin, koska musta jotenkin tuntuu, että nää antaa paremmin, kun nää on niinku pois. Ei voi enää tehdä, joten nää, no en mä usko, että se toimii oikeesti, mutta sama olettaa näin. Mut hei! Tää varmaan tulee huomiselle videolla, harmisesti. Mitäkään mä teen oikein, kun mulla on huomiselle video. No, ei toi Miranda, toi ihan turha. Se on jo molemmat toi Antri Repun duplikeetti. Joo, mutta kelpaa mulle. Ja nyt mä oon tosiaan, tää on huonompi, koska tässä on niinku tää. No, totta kai tää on huonompi, koska tässä on se limitti. Eli ei voi olla esimerkiksi Side Maximin tai Rashford. No hei, sieltä tulee 88 plussa, mut maksimissa on 90 ja se on... Sterling, 88. Sterling, 88, kelpaa oikein mainiosti. Kelpaa oikein, Mitä hemmettiä? Siis niinku... Se vaan tulee sieltä niinku takaa silleen, pum! Iñaki Williams! Siis mä oon tänään saanut Iñaki Williamsin, jos ei saanut. Tää on vaan tääkin tästä ja täältä tulee, no ei varmaan mitään musta tuntuu. Ja on täysin oikeassa. No ei, 88 plussa ei tollakaan huono, jos se on suoris 88. Siis, mikä on tää tuuri äijä tiimiin? Musta tuntuu, että se ei mene ees. Okei, tosiaan ne kaksi pelaajaa, toisen mä pistin jo SPC, eli jos se san. Mutta mulla jäi tosiaan tää Iñaki Williams. Tää on ollut kyllä kova. Mä pelasin täällä muutaman matsin, kuten huomaatte, niin 5 matsia, 4 maalia tehtiin ja 3 assistia. Ja no balans on kyllä todella nihkeä, mutta sit kun se pääsee niin pinkomaan sieltä läpi, jonkin puolustajan läpi, niin sit se tekee tuhua kyllä. Ja kuten huomaatte, niin tässä tiimissä ei ole vielä muutoksia, mutta lupaan, että mä otin sen pois ihan vaan takia, koska sä tätä nähdä sitä food birthdaytä, minkä mä sain. Mä olin nyt varoilla, että mä en näytä sitä. Koska se on oikeesti hullu ja mä haluan sen niinku pitää sen jäännetyksen yllä vielä huomiselle. Ja joo. Eli se on ballakkihan, se on se on kuitenkin jonkun näitten pelaajan, tässä kohtaa jonkun näitten korvaaja. Mä en kerro kenen korvaa se on, mutta jonkun näistä korvaaja se on ja se on oikeesti hullu. Aika monta kertaa sanoa sen, mutta välillä mä kirjoitan, että esimerkiksi tässä mä kirjoitan 2 hullua, vaikka oikeesti oli vain 1 hullu. Tääkään ei maksa niin paljon enää, mutta tää on siltikin, niinku tykkään tästä kortista, koska tää on nopea, hyvä dribbling, shooting ja passing. Mä käytän tätä vielä, mutta mä veikkaan, että jossakin vaiheessa tääkin tulee lähtemään SPC:hen sitten. Ja sit myös Rijkaard ja sitten joku näistä pelaajista. Joku näistä pelaajista myös lähtee SPC:hen, minkä se footbird ei meneekään tilalle, mutta en tosiaan vielä kerro mikä se on. Mutta kommentoikaa alas, mitä saitte tän viikonlopun Hood Champions Awardeista, mikä oli teidän niinku player pickistä paras, mikä on muutenkin, saatteko yhtään Fantasy Food korttia, ootteko vielä saanut mistä tahansa paketista, ja mikä on teidän lempipelaaja tästä Fantasy Food promosta, kommentoikaa myös alas kommentteihin, mua kiinnostaa. Ja tosiaan tän, jos joku kysyy, että minkä mä haluaisin noista, niin Side Maximinin ja Rashfordin sit seuraavaksi. Ja sitten voisin myös ottaa Gelson Martinsin, eli noin hyökkäjät ja myös Klosterman kelpais. Ne on ehdottomasti ne, mitkä mä haluan eniten näistä pelaajista. Mutta mä lopetan tämän videon nyt tähän, eli kiitos kun katsotte tänne video. Muistakaa painaa tykkäystä, tilata ja kommentoida. Ei muuta, nähdään seuraavan videon parissa. Moikka, moi!